No mentiin sinne ja oltiin tosi fiiliksissä ja sitten mietittiin, että mitenköhän tänne saisi sen böksen duunattua. Että kun tää on kuitenkin aika kostea, että kun sieltä kallion läpi tulee sitä vettä ihan koko ajan. Niin, oltiin vähän siinä sitten silleen, että masiksissa ja sitten, no perkele, sehän on talo ovista perkele. Autiotalo ovista säättämä sinne pöksä. Ja siitä on videopätkää itse asiassa varmaan tälläkin DVD:llä, kun siellä ollaan kesken väsäyksen. Kenes autolla me tultiin? Balabomba. Balabomba, niin. Siis pääasiassa voi jopa sanoa niin, että purettiin entistä paikkaa osiin ja tuotiin kamaa sinne ja ruvettiin vääntämään. Monta ovea meillä meni per seinä? Oliko se 4 vai 5? Tai 3? 3 niin. No 3 kertaa 3. Böksähän sinne taisi tulla. Olisi 3 kertaa 4. Böksä. Jotenkin semmoinen. Niin. Eikös me just silloin muuttanut Helsingin tai jotain? Vai milloin sitä pääsättiin? Kun silloin seuraavan kerran, kun me tulin sinne katsomaan sitä, kun me saatiin se siihen peruskuntoon. Seuraavan kerran, kun me tulin sinne, niin se oli ihan sellaisessa juppikunnossa, että siellä oli stereot ja pleikkarit ja telkkarit ja siellä oli Tapio Rautavaarat CD:llä ja siellä oli kaikki Irvinit CD:llä ja kaikki muut CD:llä ja sellaista. Joo, että se oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun sitten en ollut tavannut vielä Lauria, koska vissi aikaisemmin, joo, sen tietenkin tiesin, kun sitä paniitin, niin sitten tiesin sen vähän ja no Karin mä olin jotenkin, se nyt aina hengaili joka paikassa niin se, ja syltyssä, niin siellä oli sitten Karri ja oli Lauri ja oli Joosi siellä, ne oli 300. Ja sitten meikä meni siihen vähän käväsemään, että me vähän aikaa siinä istuttiin. Ja sitten me lähdettiin, tai nuo sanoi, että mennään jonnekin. Sitten mä en ollut ihan varma, että mihin me mennään, mutta en mä nyt jaksanut sinne ruveta kyselemään enempää, että mihin me ollaan menossa, niin mä vaan lähdin seuraamaan. Mutta eikä ne oikeastaan sitten kertonutkaan mulle. Niin sitten me sanotaan, että sitten paikkaa, mehän mennään tuonne noin, että jonnekin. Sitten mä seurasin, mutta ei se pitkä matkana ollutkaan. Se oli semmonen väestön suoja tai semmonen kallion sisällä oleva semmonen niin väestönluoja vaan mitä ne nyt on semmoset niin niin luola. Tää on niinku ihan oikein kunnon luola. Tää niinku tippuu katosta vettä. Se eka mua pelotti aika paljon, mä en ollut käynyt siellä, se oli vitun pimeetä ja mäskitsit, että onko siellä tai vitun hampaa jotain pelottavia, niin sitten vähän kyllä pelotti, meni Karin tunsin parhaiten, niin sen siinä vanassa meni aika paljon, meni siihen niin kuin siinä kylkiäisenä, kun vähän siinä vaiheessa en tiedä oikein mihin vittu ollaan menossa, jossain pimeässä mennään vaan. No siellä sitten paljastui, no ne oli tehnyt sinne semmoisen pienen huoneen rakentanut. En mä aika huomannut mistä se oli tehty, mutta sitten mä vasta kun mä olin siellä sisällä, niin huomasin, että siellä oli niin seinät ja katto ja kaikki oli tehty ovista. Siellä oli vaan pari sänkyä ja siinä oli pari sänkyä vaan siinä vaiheessa. Sitten myöhemmin kun meni sinne, niin siellä oli enemmän, oli ilmestynyt telkkaria, pleikkaria ja kaikkea ihan random sälää. Mikroja sitten sai videoita pituusti ja niin. Ja sitten foliota oli katossa laitettu sitä jotenkin lämpöeristystä tai joku tämmönen, mä muistan sen ainakin. Niin. Eikö siinä vieressä oli joku tämmönen peruspuliukko, joku tämmönen asuntolakyhäelmä, joku semmonen, mistä oli sitten, oliko se parkkipaikka jostain semmoista tolpasta tai jostain vedetty sähköt sinne. Jos vessassa halusi käydä, niin sitten vaan meni sen murju siihen ulkopuolelle sinne kyykkypissalle. Ja kyllä mä dikkailin, että tää on kyllä kunnon pummiluola. Että ei meidän kämpää ole mitään verrattuna tähän pummiluolaan.
ajattelin, että on aika, aika kiva paikka kyllä, että Tekkeniä me siellä sitten pelattiin monena yönä vitusti. Ja siellä vaan aika meni niin vitun nopeeta kyllä aina, jos yölläkin oli, niin se oli sitten kun tuli pihalle, niin ihan toinen maailma oli ja se oli mennyt aika vaan.